ei oikein toiminut semmonen puolipermis mulla. Ja hyvää huomenta. Tehtävä on tosiaan niin kuin yhdistää kaksi eri eläintä. Ja en mä nyt tiedä kuinka ylpeä mä oon siitä, mutta siinä on ainakin ranskan purkki. Menossa kamppiin. Hermannia vastaan, koska se tulee Helsinkiin, koska meillä on huomenna koulutus ja sitten meillä on pikkujoulut. Tultiin Hermannin kanssa syömään. Kaikissa sushi-buffeteissa menee niinku se lounasbuffetti oli se 3 kiinni ja Hermannilla oli just 3. Täällä on kärpäne. Meillä on ihan sika iso ongelma Hermannin kanssa, koska meillä on huomioon firman pikkujoulut. Niin, meillä on teemana Mad Men. A, meistä kumpikaan ei ole kattanut sitä sarjaa. Ja B, meillä kummallakaan on sellaisia vaatteita, mitä ne pitää siellä. Kävin äsken tosiaan hakemassa mun puhelimeen, kun mä vietin sen iTapselle, koska mun meni näyttärikki tossa viime viikonloppuna. Oikeesti en nauti, piti maksaa 230. 230! Ja mikä tässä on parasta, mä vaihdoin mun näytön viimeksi joku 3 kuukautta sitten. Ei kun annetaan periskopeksuri. Ja nyt kun lähtee, tänään lähtee. Aa, kiva. Mulla on nyt täällä lähetys meneillään, että älä häiritse minua. Anteeks tosiaan. Anteeks. Mä laitan tämän ovenkin. Pidä kiinni ovi. Me tultiin vähän aikaa tosiaan kotiin. Ja Hermanni periskopettaa tuolla mun takana. Missä? Siellä. Me oltiin ihan sikamon tuntia keskustassa, mutta meillä oli kyllä ihan sika hauskaa. Ja löydettiin pikkujouluihin vaatteita ja löydettiin röökikirjaa, tai röökin lopettamiskirjaa. Ja Hermanni löysi puun minun avustuksellani. Kiitä mua. Kiitos. Se on ihan sairaan hieno. Niin on. Hermanni on tosi komea siinä. Kiitos kun katsoit videon. Minä, Yksisarvinen ja Hermanni kiitetään. Hey, hey!